Kissi. No, tässä on Katri Kulmuni. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Olisiko sulla ollut hetki aikaa jutella minun kanssa? Joo, ehdottomasti. No kiva juttu. Kiva, että onnistuit vastaamaan. Ja minä olen tosiaan siis Katri Kulmuni, kansanedustaja. Ja minä ymmärsin, että meillä olisi hetki aikaa puhua vähän synnytyksistä ja niihin liittyvistä kokemuksista. Mutta eka tietenkin täytyy onnitella teitä tuoreesta perheen lisäyksestä. Kiitos paljon. Mä ymmärsin, että teillekin oli tullut viime aikoina perheen lisäystä. No ei tarvitse teititellä minua, mutta joo, siis perheelleni on kyllä, mutta siitä on jo kohta 2 vuotta aikaa, että meidän tammikuussa sitten 2 vuotta. No sit hän on sunne sama ikänä kuin meidän esikoinen, hän täytti just maanantaina 2 vuotta. No niin, aivan, meillä on siis melkein samanikäiset lapset. Ja koska tämä teidän nuorempi on nyt siis syntynyt? Hän tuli lokakuussa ja myös ei tarvitse teititellä, mutta no niin, meidän joo, niin hän tuli lokakuussa. Se on hyvä, tehdä sinun kaupat. Joo. No niin, onnittelut siitä. Kiitos mutta paljon. Haluaisitko kertoa, minä nimittäin ymmärsin, että oliko sulla ollut 2 aika erilaista kokemusta näiden synnytysten kanssa? Joo, siis oli tosi erilaiset. Mä yritän tehdä semmoisen kohtalaisen nopean version, mutta siis esikoinen oli parisen viikkoa myöhässä ja hänet sitten käynnistettiin lääkkeillä mä en sitten oikein tiedä, mikä sitten meni pieleen tarkalleen, mutta siis mä olin sairaalassa sen koko ajan, se on yleistä, kun käynnistetään lääkkeillä. Mutta jostain syystä sitten mä en saanut mitään kivunlievitystä, vaikka mulla oli niinku ihan järkyttävän hirveät kivut sen ihan koko ajan oikeastaan. Jossain kohtaa se kätilö tuli sitten kattoon ja se oli sillä, että herra jestas, että sähän oot niinku auennut. Ihan hirveä vauhtia, että tämä lapsi tulee niinku nytte ja mä en ollut saanut kuin sen panadolin silloin, kun mä otin tultu sisään ja senkin mä olin oksentanut jo kauan sitten pois. Ja sitten mentiin ponnistaan ja me oltiin yritetty koko sen käynnistysajan pyytää niin kivunlievitys, minä ja mun mies tiesi, että oltiin puhuttu etukäteen, että mitkä mun toiveet on ja että just jos mä pysty ilmaiseen, niin hän pyytää mun puolesta. Ja se tosiaan oli semmoinen tilanne, että välillä niin kuin mun oli vaikea sitten niin kuin itse puhua. Niin sitten mä kysyttiin, että kai mä nyt sitten saan se epiduraali, kun lähdetään ponnistaa. Ja sitten se sanoi, että ei niin kuin ennätä, että tämä lapsi on ihan just ulkona. Ja mä olin kirjoittanut siihen synnytys niin kuin kirjeeseenkin, että se ponnistusvaihe pelottaa mua eniten. Että se on mulle erityisen tärkeää, että mä saisin niin kuin jotain lääkettä. Mutta tostahan tuntuu, että sitäkään ehkä niin kuin huomioitu. Ja sitten me mentiin sinne synnytyssaliin ja siellä oli sitten eri kätilö ja se oli sitten heti jotenkin, että mä ymmärrän, että jotenkin se sanoi, niin kuin, että mä tiedän, että sä olit toivon, että ei niin kuin episiotomiaa tehdä, mutta että se olisi nyt se paras tapa. Ja silloin mulle tuli semmoinen olo, että se ei ollut lukenut edes koko synnytyskirjettä, koska mä en ikinä niin kuin ollut toivonut, että episiotomiaa tehdä, koska musta on vähän hölmä toive, eihän nyt kukaan sitä toivottaisi. Siis, että hän tehdään, jos se on niin kuin välttämätöntä, ja jos se on välttämätöntä, niin totta kai niin kuin se tulee tehdä, mutta sitten kun se oli niinku ensimmäinen asia, mitä se sanoi, niin mulle tuli vähän semmoinen fiilis, että tämäkään tyyppi ei niinku taida olla niinku edes lukenut koko synnytyskirjettä, että kun en mä semmoisia asioita toivonut. Mutta joo, sitten me mennään sinne ponnistaan ja ne sanoo tosissaan, että ei enää ottaa niinku edes epiduraalia, mutta sitten se olikin 2 tuntia se ponnistusvaihe ja sitten me jo jossain vaiheessa alettiin pyytää sektioa, kun sekin oli ollut mun toivelistassa, että jos niinku on niin kuin, asiat meneekin tosi huonosti, kun mä yritin sanoa, että mä oon hirveän väsynyt, kun mä en ollut saanut mitään kivunlievitystä, ne oli ollut tosi rankat ne käynnistyskivut, että mä en vaan niin kuin jaksa enää. Niin mä yritin pyytää sitten sektioa, mutta ne ei suostunut siihen ja ne kävi monta kertaa yrittää immukuppia, parikin lääkäriä yritti ja useamman kerran ja se vauva ei niin kuin mun ymmärtääkseni oikein niin kuin ollut edes niin kuin semmoisessa paikassa, siis jälkikäteen mulla on sanottu, että se oli ihan järjetöntä edes yrittää immukuppisynnytystä, että kun se lapsi oli niin korkealla. Mutta anyway, sitten lopulta kävi niin, että sitten 2 tuntia sen jälkeen, niin sittenhän niin kuin vauvakin alkoi väsyä ja sitten jouduttiin hätäsektioon. Ja sitten niin silloin alkoi sitten vaarallisesti laskea sykkeet ja sitten mä vaan muistan, että tuli vaan niin kuin
niin kuin ne sanoit, hätäsektio. Ja mä olin vaan niin väsynyt, että mä muistan, että mä ajattelin, että jes, niin kuin, että tehdään nukutuksessa. Nyt niin kuin, en mä pääse nukkuun, tai eikö nyt vähäksi aikaa niin kuin, vihdoin niin kuin, tämä loppuu. Mutta onneksi niin, ettei tajunnut niin kuin, osata olla huolissaan. Mä olin vaan, että no niin hyvä, että et nyt saa niin kuin, tajun kankaalen. Mutta mut lapsi tuli sitten terveenä ja oli huutanut ja ollut oikein kiukkuinen tapaus, niin se oli hyvä asia. Että eli sektio meni lopulta sitten hyvin. Sektio meni ihan hyvin. Totta kai niinku se, niinku, vaikka se on tietyllä tapaa ehkä pinnallista, mutta sitten mä tiedän. Kyllä siis se mua vähän ärsytti, että mä yritin pyytää niinku normaali sektio monta kertaa. Että miksei sitä voitu tehdä, että hätäsektiostahan sulla on todella iso arpi. Niin se niinku ehkä vähän ärsyttää, että et niinku se oli niinku mun mielestä ihan täysin turhaa. Että et jotenkin ehkä se olisi vielä ollut eri asia, jos mä olisin taistellut sektioa vastaan, että olisi kunnioittanut mun toiveita, mutta kun mä yritin sanoa, että ei tässä tule mitään. Että niinku, ja siis yritän siinä tilanteessa tietenkin, kun on niinku ihan loppu ja epätietoinen, niin, että miten kaikki menee ja onko vauvalla kaikki hyvin, niin varmasti aika... Mitä siellä niinku ajattelit tavallaan sen jälkeen, kun sitten se sektio oli onnistunut ja pääsit vauvan luon, niin minkälainen kokemus sulle siitä jäi sitten? No siis en mä nyt ihan, siis mulla meni aika pitkä aika mulla, että mulla oli niin paljon kaikkia lääkitystä, että mä en ehkä tajunnut mistään mitään. Itse asiassa ensimmäinen asia, mitä mä muistan, oli kun mä heräsin ja ne tuli kysyä, että haluaisitko nähdä sun vauvan. Ja mä olin sanoin, että ai onko se syntynyt, että mä en niinku edes tajunnut, että niinku, et mitä on niinku tapahtunut. Mutta siis se oli aika traumaattista kyllä sitten, että mä muistan, tietenkin hormonithan on niinku tosi vahvat niin kuin ne ensimmäiset päivät, että kuinka paljon on hormoneja ja väsymystä ja kuinka paljon on sitä kokemusta, mä tiedän, mutta kyllä mä sen muistan, että aina kun oli semmoinen niin kuin joku rauhallinen hetki, niin mä aloin niin kuin melkein aina jotenkin itkeä ja mä niin kuin, oli tosi niin kuin tärkeä, että mulle, että mä niin kuin puhuin siitä tosi paljon siis mun miehelle, että sitten aina kun niin kuin tuli joku semmoinen hetki, että vaikka vauva nukkaa, me oltiin siinä kaksista ja mä huomasin, että se niin kuin alkoi vaan pyöriä mun päässään. Mun piti jotenkin tosi paljon puhua siitä ja käsitellä. Ja onneksi kun mun mies oli ollut siinä mukana koko aika ja niin kuin, niin kuin ymmärsi, niin kuin tietenkin olihan hän nähnyt, mitä kaikki oli mennyt, niin ei tarvinnut hirveästi selitellä. Ja tietenkin se oli myös hänelle aika niin kuin hirveä kokemus, koska yhtäkkiä niin kuin sit vaan tulee hätäsektio ja alkaa niin kuin sireenit soimaan ja mut kiitetetään sieltä ulos. Ja hän jäi sinne veriseen synnytyssaliin niin kuin yksin miettiä, että mitä niin kuin tapahtuu ja mihin niin kuin vaimo meni. Ja se oli, että alkoi vaan googlaa niin kuin netistä, että hätäsektio ja niin kuin kaikki, että kuinka huolissaan tässä pitää olla, kun ei tietenkään kukaan siinä tilanteessa enää tee edes selittää, mikä nyt tietenkin on ihan ymmärrettävää, mutta aika kauhea tilanne hänellekin sitten. Mutta onko tavallaan, niin kuin, että sinusta tuntuu, että sinun toiveita, mitä oli etukäteen kerrottu, niin niitä ei huomioitu, ja sitten vielä tavallaan siinä itse tilanteessa niin ei saanut riittävästi infoa sinä ja sinun mies? No siis, mä luulen, että siinä kohtaa, kun se hätäsektio niin kuin tuli, niin ei mä usko, että olisi mun miehen suhteen voinut tehdä mitään sen enempää. Et silloin tietenkin oli tärkeää, että niin kuin huolehtii vauvasta ja minusta. Että kyllä niin kuin se, mitä niin kuin hänen suhteen tehtiin, niin oli ihan fine. Mutta se, että niin kuin mun mielestä mun toiveita ei todellakaan niin kuin huomioitu, kun tuli vähän semmoinen olo, että ei ollut lukenut koko synnytyskirjettä. Ja kuvittelin, että nyt on niin kuin aika minimivaatimus, kun se menee toisi ihmisen synnytykseen. Et kuitenkin ihminen laittaa aika paljon ajatusta ja vaivaa siihen, että mitä mä toivon, jos kiva, että niin kuin, että se olisi edes luettu. Ja kyllä ehdottomasti tuntui sieltä, että meitä ei kuunneltu, että jossain kohtaa niin kuin mun mies sanoi, että ei sekään enää jaksanut niin kuin yrittää pyytää sektioa tai lääkkeitä tai mitään, kun ei niin kuin, tuli semmoinen, että ei ketään kiinnostaa, että heillä on niin kuin oma agenda, että miten tämä homma menee tai mikä on heille helpompi tai jotain. Mä yritin pyytää eri synnytysasentoja, en mä niin kuin mitään, mä olisin halunnut synnyttää jakkaralla tai jotain, niin se kätilö oli ihan, että ei, että niin kuin selälle vaan, että et tuli vähän semmoinen olo, että ei nyt kukaan jaksa alkaa nyt mitään erikoista säätämään, että nyt vaan tietenkin kun sanotaan, niin no miten en tiedä, ehkä mä oon kohtuuton, mutta semmoinen olo mulle tuli niin ainakin. Ei, siis näinhän se on, että jos sinusta tuntuu siltä, niin silloin se on ollut just niin, että miten itse on sen kokenut. Miten mutta oliko sitten kuitenkin niin, että tämä nuorempi lapsista niin tuli vähän iloisemmissa merkeissä maailma, oliko se sitten helpompi?
synnytys. Joo, ehdottomasti oli paljon kivempi. Mä sitten kävin tuo synnytyspelko keskustelussa. Vaikka en mä nyt varsinaisesti kokenut, että mulla jäi synnytyspelko, mutta mä olin puhunut tämän neuvolan kanssa, että se voisi olla ihan hyvä idea senkin takia, että sit saa vähän niin kuin erityishuomioon, että ei niin kuin vahingossa pääsisi uudelleen käymään tätä. Ja musta tuntui, että sen jälkeen heti, kun mut laitettiin sinne niin kuin synnytyspelkopotilaaksi, niin saikin tosi niin kuin asianmukaista ja tosi hyvin huomioitiin. Mutta se nyt on musta aika kauheata, että sen pitää mennä niin, että kyllähän jokaisen synnyttäjän pitäisi saada niin kuin kyllä, koska kyse on niin yksityiskohtaista ja empaattista niin kuin hoitoa. Just näin. Yep. Just näin. Ja vaikka niin kuin mun tietoihin oli kirjoitettu, että toivoo, miten se oli siis jotenkin, että toivoo empaattista niin kuin kätilöä tai jotain, kun siis mulla oli myös siellä lapsivuoden osastolla ollut niin kuin ihan hirveät kätilöitä, niin sekin mun mielestä tuntui ihan absurdilta, niin kuin, että eikö se nyt ole niin kuin ihan niin kuin pitäisi olla normia, että kätilöt on niin kuin ystävällisiä ja empaattisia, että ei voi tarvitse niin kuin paijaamaan tulla, mutta ihan niin kuin, vaan siis sillä, että ollaan nyt niin kuin peruskohteliaita ja asiallisia, niin ja sekin tuntuu jotenkin hullulta, että se piti sinne erikseen listata jonnekin, että Neipä. Mä en muista, miten se oli muotoiltu. Mutta joo, siis toisen kanssa meni sitten kivasti, että tosissaan sen jälkeen, kun oli se synnytyspelkopotilas, niin hirveän hyvin huomioitiin koko aika. Kaikki lääkärikäynnit ja kaikki niin kuin huomioitiin erikseen. Sitten synnytys meni hyvin, että sitten se käynnistettiin ballongilla, että kun niin lääkkeellä ei enää voinut käynnistää, kun se oli ollut niin raju samoin semmoinen synnytys, niin ne sanoi, että mun keho selvästi niin kuin reagoi niihin lääkkeisiin hirveän voimakkaasti, että niin sitä ei enää voi uudelleen tehdä, mikä nyt tietenkin oli hyvä. Mutta ne käynnisti ballongilla, se alkoi niin kuin tosi sillä, ja se oli just kun se ero oli niin valtava siihen käynnistykseen, että menettiin melkein olla myöhässä sieltä synnärin lopulta, kun mä en oikein meinaan usko, että se on niin kuin synnytyskipuja, kun ne oli niin, siis niin kuin siihen verrattuna, että se oli ollut edellisellä kerralla, ne tuntui niin kuin jo niin kuin lieviltä, niin ne oli ihan, ei tämä nyt varmaan mitään, mutta mennään nyt, ettei nyt niin kuin tällä kertaa tuu ongelmia. Näinpä. Ja sitten sitten olikin jo kiire, että mä siinä jo niin kuin ponnistelin, kun ne yritti vähän saada verikoetta ja laitettua kanyyliä. Mutta sitten sit onneksi sai sen spinaalin laitettua ja sitten se rauhoittui ja sitten mä laittoin vielä epiduraalin. Ja oli hirveän kiva kätilö ja loput oli sitten se episiotomia ja oli imukuppi ja lapsi oli vähän päävinossa, mutta kaikki meni niin kuin, siis tosi hyvin kuitenkin, ettei mitään niin kuin. Kiva. Ihan niin kuin hyvä kokemus oli. Mutta kaksi aika erilaista kokemusta, että onkin pidi niin kuin hengitystä sen ensimmäisen synnytyksen osalta, että kuitenkin kysymyksessä on niin tavanomainen asia, ja toki maailman tärkein asia, että saadaan uudet ihmiset turvallisesti maailmaan, mutta miten onko se niin kuin jutellut muiden äitien kanssa tai kuullut vastaavia tarinoita, että olisi ollut just eka tosi vaikea tai kauhukokemuksia synnytyksistä ja sitten päässyt seuraavalla kerralla helpommin. Että ootko päässyt sit purkamaan tavallaan sitä muiden kanssa? No siis joo, kyllä mä huomasin siinä kohtaa, kun mä tosissaan ajattelin, että ei siitä jäänyt mitään niinku traumaa. Että kun mä niin paljon puhuin siitä mun miehelle ja kaikkea, mutta sitten kun toi toisen lapsen synnytys alkoi lähestyä, yhtäkkiä huomasin, että mulla ei hirveä tarve yhtäkkiä puhua siitä niinku kaikille. Että sitten sitä niinku selvästi halusi käsitellä. Niin mä juttelin, en kyllä itse asiassa siis sellaisten kanssa, joilla oli kaksi lasta, mutta mä juttelin muiden kanssa, joilla oli eka ollut niinku aika traumaattinen, niin kyllä aika monella oli jäänyt sellainen fiilis, että hei, et voi olla, että niinku tämä jäi tähän tämä lapsiluku, että kun siitä puhutaan ja niinku poliitikkoja varmasti kiinnostaa just tämä, miksi ihmiset hankin lapsin, että nyt on tietenkin niinku yhden ihmisen kokemus, mutta niinku kyllä huomasi, että et monella niinku oli ollut jotain niinku katastrofaalisia, tai siis niinku omasta mielestään hirveitä. Niinku. Kyllä. Ja onhan hirveän ikäviä siis kokemuksia. Ja ihan vielä kauhistuttavampi kokemuksia. Totta kai niin kuin valtaosa varmasti menee hyvin ja Suomessa on pientä lapsikuolleisuus, äitikuolleisuus, että varmasti maailman turvallisinta synnyttää, mutta silti tuntuu hurjalta, että meilläkin on tämmöisiä kokemuksia, jotka jättää niin kuin tosi syviä jälkiä äiteihin. Todella.
Että sikäli tietenkin minä olen niin kuin kansanedustajana tavattoman huolissaan siitä, että kun meilläkin on kehittämisen varaa kyllä olisi, niin sitten nyt tehdään hyvinvointialueille tosi isoja leikkauksia. Ja sitten sanotaan, että no, ne on hyvinvointialueille tai ne on valtionosuuksiin tai johonkin tämmöiseen tekniseen asiaan, niin ei muisteta, että itse asiassa ne on rahaa just näihin, että on sitten olemassa riittävästi hoitajia ja riittävästi ammattilaisia ja saa sitten sitä apua ja tukea. Että sieltä peruspalveluistahan ne silloin lähtee, jos sieltä säästetään. No näinhän se on. Ja jotenkin niinku, mä en epäile sitä, että Suomi ei edelleen olisi niinku turvallisimpia, mutta kun eihän se synnytys ole pelkästään niinku se, että mä jotenkin ärsytti vaikka kun sit sen synnytyksen jälkeen, no siellä oli tuossa kätilöitä, jolla oli muutenkin vähän niinku jotenkin huono päivä tai jotain meneillään, mutta sitten se jotenkin, niinku, kun mä sanoin, niinku, yritin selittää, että oli mennyt huonosti, kun siis he kysyivät, niin sitten jotenkin, no mutta ainakin sä sait terveen lapsen. Niin sillä, että kyllä mä nyt oletan, että mä saan terveen lapsen, jos mä lähden niinku, synnyttää ihan niinku, tervettä lasta Suomessa niinku, sairaalaa. Et jotenkin niinku, kyllähän se nyt täytyy olla se minimi, mutta kyllähän niinku, mun tunteella ja kokemuksellakin täytyy olla joku merkitys. Mm. Ihan siis inhimillisestä niinku, näkökulmasta. Ilmasta, että eihän nyt kukaan mene polvileikkaukseen, joka on sille, että sori, että me ei nyt saatu anestesialääkäri tänään paikalle, mutta että ainakin polvi korjattiin, että eihän se, niinku, eihän se silleen toimi. Niinku, kyllähän tämä nyt on niinku sivistynyt niinku, maa, jossa ihmisten täytyy niinku, selvitä tuollaisista kokemuksista, niinku, että et se on ollut niinku, niin miellyttävä, kun sit voidaan niinku, tieteen keinoin tehdä. Juuri näin. Ja pahinta tietenkin. Ei se riitä, että kaikki selviää siitä hengissä. Ihan niinku, niin. Jotenkin, mä en voi selvitä, mutta tulee semmoinen, että tämäkin on joku naisasia oikeasti. Niinku, että se on miestä tosissaan tarjottu, että okei, ketään lähdetään. No, minä olen kuullut kerran semmoisen. Leikkauksiakaan silleen, että no upsis, nyt ei ole ketään paikalla, mutta niinku, polvi korjattiin, että mitä sä valitat siinä. Minä olen kuullut kerran semmoisen kevennyksen, että jos miehet synnyttäisiin, niin synnytyssairaaloita olisi 50 kilometrin välein. Mm-hmm. Tämäkin alkaa olemaan kysymys. Siis pääkaupunkiseudulla on tosi isot ruuhkat. Joudutaan menemään eri sairaaloihin, tulee ruuhkissa pitkä matka. Ja sitten meillä pohjoisessa, jossa jo valmiiksi on pitkät matkat, niin ei ole niitä sairaaloita. Ja sehän on niin yksi jännitysmomentti nuorille äideille, että ehtii hän ja saahan siellä hoitoa niin rauhassa, että ei ole koko ajan kiire. Mutta mä oon lukenut noista, että ihmiset on synnyttäneetkin Dysiksellä silloin, kun on ollut noissa jossain Facebook-ryhmissä, niin mun mielestä, että jollekin on käynyt sitä, että ne on synnyttänyt niin kuin matkaa sairaalaan. Jep, se on kyllä hurjaa. Mutta olisiko sulla jotakin terveisiä, mitä siellä olisi päätöksentekijöille lähettää vielä tästä aiheesta? No ehkä nyt vaan just se, että tietenkin jos toivotaan, että ihmiset no hankkii lapsia, on huono ilmasto, mutta että ihmiset yrittäisi saada lapsia, niin varmaan tietenkin kannattaa aloittaa niistä asioista, joihin voi vaikuttaa. Ja synnytyskokemus nyt esimerkiksi on sellainen, että siihen voi vaikuttaa ihan helposti ihan vaan rahalla. Se on ihan yksinkertaista. Että se on niinku yksi tapa, jolla, niinku sanottu, tämä on vaan mun kokemus, eihän tästä mitään tieteellistä niinku dataa voi tehdä, mutta niinku, kyllä mä oon tavannut äitiä, jolla on ollut huono ensimmäinen synnytys, ja hän on ollut sitä mieltä, että jos on ollut niinku ajatus, että ehkä kaksi, niin sitten se on ollut, että ei kahta. Ja kyllä mä sen voin ymmärtää, totta kai. Kuka nyt haluaa käydä trauman kahdesti läpi, kyllä se on niin kuin, pitää olla aika suuri motivaatio tai sitten niin kuin, en tiedä, niin kuin, jaksaa käydä terapiassa ja kuinka moni jaksaa edes käydä terapiassa, kun sulla on joku pieni lapsi niin kuin hoitaa edellistä synnytyskokemusta, että valmistaudut seuraavaan. Niin se ehkä se, että se nyt on ainakin helppo asia sinänsä, tai siis aika suoraviivainen asia ratkaista, sen voi ratkaista rahalla. Näinpä, että kellekään ei jäisi pelkoa siitä, että ei lapsiluku jäisi toivotusta sen takia, että on huono kokemus synnytyksestä. No just näin. Ja sitten tosissaan mun mielestä se on vaan jotenkin niinku epäinhimillistä. Se on niin herkkä hetki. Niinku, varmasti itsekin tiedät, että sä oot niin muiden armoilla ja jotenkin haavoittuvainen. Kyllä. No mut hei siis Sissi, tuhannesti kiitos, että sulla oli aikaa kertoa tämän kokemuksen tarina ja lähettää kollegoilleni terveisiä ja me totta kai viedään tätä viestiä eteenpäin, että ne leikkaukset, mitä hyvinvointialueille tehdään, niin on leikkauksia esimerkiksi niistä synnytyssaleista ja palveluista, mitä lapsiperheet saa, että se on kyllä väärä paikka säästää.
Jep. Mie haluan toivottaa teille oikein mukavaa joulun odotusta lapsiperheeseen, että siellä on varmasti jännittävät ajat loppuvuonnakin tulossa, että koittakaa kyllä, nauttia sitten talvesta. Jep. Ei mitään muuta kuin oikein hyvää viikonloppua myös sulle ja ihanaa joulun odotusta. Kiitos, samoin hyvää viikonloppua ja ihanaa joulua teidän perheelle myös. Kiitos, moi moi. Yes. Kiva, moi.